Hei, olen Janne Peltola, kokoomuksen kansanedustaja ehdokas tulevissa eduskuntavaaleissa. Yksi asia on varmasti semmoinen, mikä pitäisi tuleva eduskunnan aika, on, mistä on huolehdittava, on tämä maaseudun väen jaksamisesta huolehtiminen ja sitten maaseudun väestön tulotason turvaaminen sillä, että siellä on mahdollisuus elää ja olla, niin silloin se myös se jaksaminen paranee. Ja se on yksi semmoinen tulevaisuuden kulmakivi, että siellä ollaan niin tiukilla jo nykyään tuolla maaseudulla, kun siellä paljon investoitu, isoja työtaakkoja on otettu ja sitten sen kanssa siellä kun paanitaan viikosta viikkoon ja päivästä päivään, niin varmasti on yksi iso haaste Suomelle, että jos me nyt halutaan tämä meidän omavarainen elintarvike tuotanto säilyttää, niin varmasti Suomen kanssa sitä haluaa. Varmaan EU-stakaan ne tukiehdot ei ole hirveästi lisimässä, että ne on päinvastoin. Listaamattomien yritysten verovapaata tuloa ei pidä minun mielestä leikata. Verovapaa tulo ja monelle yrittäjälle sataasiin, ja jotka sitä voivat nostaa enemmän, ovat sen kyllä varmasti ansainneet. Niissä yrityksissä, joissa verovapaata tuloa voidaan nostaa, on varmasti työllistetty ja saatu paljon muutakin aikaan. Työnteko, yrittäminen ja niiden verottaminen sopivassa suhteessa muodostavat yhteiskunnan perustan kuitenkin työhön, yrittämiseen ja ulkomaankauppaan. Nojaava kansantalous tuo samalla vakautta ja toimeentuloa kansalaisille. Työ ja yrittäminen loppukädessä kuitenkin elättävät Suomen. Metsä on ollut minulle lapsuudesta asti läheinen paikka. Ukki vei minut jo polven korkkuisena metsään ja sain seurata siellä kaikenlaisia metsänhoitotöitä. Sieltä asti on itänyt ajatus omasta metsäpalstasta. Myöhemmin aikuisiällä sain haaveeni toteutettua ja palstan myötä metsänhoitotyöt ovat tulleet minulle tutuksi. Ihan istutustyöstä harvennuksiin. Metsänhoito on mitä parasta luonnonhoitoa ja metsätyö on siitä hieno laji, että siellä työn jälki näkyy heti ja työn tulokset on nähtävissä. Metsän kiinteistöverolle sanon ei. Ja tilakoon suurentamiselle paras keino on metsätilakaupan varainsiirtoverottomuus ja valtion korkotuki rahoitukselle. Ja tähän loppuun, olisiko sulla jotain vaalislogania 2 sanalla, jos sanoisit? No, luottavaisesti tulevaisuuteen.